No niin, täällä Oopnake Omppu. Ja tervetuloa mun niin sanottuun room setupiin, mutta tää ei ole room setupi, en osaa enää puhua. Niin, missä mä esittelen vaan mun pelit ja sitten kun tulee 10 tilaajaa, teen ihan oikein room setupin, missä näytän koko huoneeni. Nyt mä näytän mun pelit. Eli siinä on MV3, sitten on Portal 2, Battlefield 3, Modern Warfare 2, sitten Call of Duty, Black Ops 2, The Simpsons Game ja sitten täällä on Oblivionin Need for Speed Run, sitten Skate 3, Saints Row 2, Ratchet & Clank All for One, sitten on Gran Turismo 5, on Grand Theft Auto IV ja viimeisenä Hitman Absolution. Ei ollutkaan viimeinen, kun täällä on vielä yksi peli, joka on Autot 2. Joo, sellaista ne mun pelit oli ja toivottavasti jaksatte katsoa näitä mun videoita, mutta nähdään seuraavassa videossa. Moikka!